No niin, meikäläinen kävi vähän tuossa asioilla nopeasti ja mä en ole roskapussia käynyt vielä ulkoiluttamassa ja nyt mä otan tästä hetkeksi laitan, mun on tällainen, sitten on johto, pitkä USB-johto, sitten meikäläisellä täällä johdon päässä on tällaiset Bluetooth-kuulokkeet, ulkoilu Bluetooth-kuulokkeet, tai hyvät Bluetooth-kuulokkeet, niin laitan hetkeksi latautuu nämä. Onneksi on pitkä kaapeli, onneksi tää on tätä pitkä tällainen johto, niin pystyy käyttämään. Tää on hyvä, kun tää toimii PS4 johtonakin. Mun ei tarvitse ostaa erikseen omaa johtoa, noin. Hyvä, sytty, tonne sytty punainen valo. Se lataa sitä, sit kun punainen valo sammuu, niin tää on ladattu taas akku täyteen, niin varmuuden vuoksi lataa akun täyteen, ettei tuu sitten sanomista. Multa loppuu akusta, multa loppuu kuulokkeista virta, kun mä ulkoilen tossa. Ja kävin vähän tossa asioista sitten tulee tuonempana sitten paremmin. Sitten kun se aika on, niin mä kerron sitten myöhemmin, en nyt, mutta sitten myöhemmin. Mä heitin jo kuulokkeet vähäksi aikaa. Mulla on nää evät, oon tyytyväinen näihin kuulokkeisiin. Ja mä en tiedä sitten, että lähdenkö mä ulkoilemaan. Mä kävin tossa jo vähän ulkoilemassa tossa justiin. Ja, tai pikkusen asioilla samalla. Ja mä vien noin Ulkoiluttamassa roskapussit roskiksiin. Ja Mutta en tiedä sitten tälle päivälle sen ihmeempää vielä, että mä jo VT:lle soittelin, mutta se oli päiväunilla, se oli päikkärillä, kun mä sitä häirittin siinä. Ja se oli jo ulkoillut ja tollaista, että se ajatteli, että se ei varmaan tänään ulkoile sitten, se ajatteli, että jos olisi ajattelin tossa, että olisiko mennyt laavulle paistaa makkaraa, mutta kun on aika, siellä oli aika kylmä, kun mä tuossa kävin ulkomassa, että käynkö mä juoksemassa ihan itsekseen tuossa ja ulkoilen itsekseen sitten, kun VT ei ajatellut tänään ulkoilla, niin enää sitten niin ja oottelee, että tulee ihmemies telkkarista, niin sitä se oottelee tuossa ja tällaista, niin mä sitä käyn itsekseen, kun ei siitäkään ollut nyt ulkoilijaksi nytten, niin varmaan käyn sitä itsekseen ulkoilemassa. Tai jos mä en käy ulkoilemassa, niin jos sitten ottais pelistriimiä sen katsoa nyt sitten, mitä tässä touhutaan vielä. Että tuleeko pelistriimiä vai käynkö mä sitten itsekseen tuossa pienen hölkän heittämässä, kun olisi niin fiilistä tuommoiseen pieneen pakkasilmaan käydä musiikkia kuuntelemassa ja juosta pieni happihölkkä heittämässä. Kun on niin hyvä ilma, niin lähtis pienelle hölkälle, niin sen takia mä ajattelin noin hetkeksi noita mun mäppikuulokkeita ladata, että mä voin ottaa ne matkaan ja sitten käydä pienen hölkän heittämässä, niin se tekis kyllä terää, kun kävis pienen hölkän. Nyt kun on näin hyvä ilma, niin mä en ole tullut kameraa ottaa messiin, että katsotaan nyt, miten mä sitä toteutan juoksua sitten kuvailemassa, mutta sen näkee sitten ajan päästä, että mä nyt tässä vedän tätä aamukahvia naamariin, vaikka kello on jo kohta 12:55, niin silti mä tässä hetken ajattelin tätä kaffetta juoda tästä ja miettiä vielä, että ottaisiko pelistriimiä tänään vai että saatais pelejäkin vähän pelattua, kun mulla on niin paljon noita pelejä, mitä pitäisi pelata pois, niin tämmöstä. Mutta ei meikäisellä sen kummempaa, niin katsotaan mitä mä saan aikaiseksi tässä tehtyä nyt. Että täytyy noi roskapussit ulkoiluttaa roskikseen, ulkoiluttaa roskapussit pois ja tollasta, mutta pitää nyt katsoa sitten, mitä tässä muuta sitten, että joo, katsotaan sitten myöhemmin, kun siitä sitten asiasta tarkemmin myöhemmin. Nyt se yksi asia on hoidettu. Mä kerron siitä sitten myöhemmin. En nyt, kun ei ole sen ajankohta vielä, niin sitten kun sen ajankohta on, niin sitten sit vasta siitä voin jotain mainitakin. Mutta ei tässä nyt sen kummosempaa tälle päivälle ja ootan jo innossa, että kello olisi 10 illalla, kun tulee Walking Dead, niin mä ootan sitä jo kuin kuuta nousevaa, että se tulisi jatkus tossa jo ja
Sellaista. Ei meikäläisellä sen kummempaa. Niin hetken päästä, katsotaan nyt tuossa, sanotaan, että tunnin sisään. Mä vielä mietin tässä tunnin ainakin, että mikä on tämän päivän epistola ja mitä tässä toukutaan tälle päivälle sitten. Mutta ei nyt mulla sen ihmeempää, niin ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja mukavaa viikon alkua vielä. Ja hyvää päivän jatkoa teille kaikille, jokaiseen tupaan näihin kuviin ja näihin tunneille.